Ja oikein tämä ilta aloittaa oikein rukoukselle. Mm-hmm. Pyhän kolminaisuuden, isän, äitin, tytön nimen. Isän, äiti, tytön nimen. Aamen. Aamen. Ja Herran rauhaa. Tämä on mukavaa silloin, kun kaikki väsyy hiiraville. Minä koitan provosoida onnellisuutta ja iloisuutta ja riemua. Onko ne ilot ja riemut kuvat? Suurta murheita tuolla, ilot ja riemut tuolla. Kaiken lajin riemut ja ilot on tuolla. Kuka tahansa kolkuri Santtu ja tämä kolkuri Liisa saa vallata sitä koti itselleen. Jos paleelle on kylmä ja haluaa sitten nukuttaa pitää. Saa nukkua ja itse lämmittää tuolta takaa lämmin. Siellä on pesässä jo valmiiksi puut. Savupiippu avataan tästä. Pesä on täynnä jo tavaraa, mutta kun pistää tulevaa sinne. Ai just joo. Tämä on paratiisin portti. Kaikki johtuu siitä, että kun kylän tytöt kävivät hakemassa omenia. Yhteinen käveletie. Motoristeltu. Nyt, kun tässä semmoinen moottori, huomi oli edessä. Minä tykkään oikein motorista. Tämä on niin vanha tämä sun paikka jo. Koska sä oot? Juu, se on 54 tulin tänne. Joo, silloin jo. Synkkään korpeen meni paljon kouriin, aloin raivata siellä. Just. Raivataan niin kuin mettä sikaa vai siellä. Mikä on ollut ensimmäinen rakennus? Aurinkosauna. Alle 160-vuotiaat lapset saa leikkiä tuolla. Kahtella sormella. Suomessa toimittaa hitaasti, mutta varmasti oikein hartiavoima. Tässä saatte oikein italialaisen temperamentin. Siinä on vain pari sormia. Katsotaanko kuinka täällä tanssitaan nyt. Tanssitaan. Joo. Saa valssia, saa tangoa. Ja vaikka nutisti valssiakin saat. Aha. Tämä tanssiorkesteri päälle. Nyt sauna on pimienä. Hei, tanssimaan. Hei, nyt olette pojat keskenään liikkuu. Onko tämä hitas valssi vai? Taitaa olla. Hiemukas katse. Relax and dance. Minun pyhä kolminaisuus on realismi, romantiikka, mystiikka. Jos joku puuttuu näistä, niin silloin se on haihattelua. Mitä on ollut pyhä kolminaisuus? Vintille villisti filmaamaan. Suomessa vilmataan. Täällä saa ylemmyyskompleksia, kun menee. Jos tuonne menee, saa alemmuuskompleksia. Minä olen asunut Helsingissä Jusupolven kaverin kanssa. Muistatteko, mikä on Jusupolven? Yläluokan rosvo ja keisari Nikolai toisen sisaren poika. Kysyin Jusupolven palatsissa oppaat, että kuinka monta tällaista jättiläispalatsia Jusupolvi omisti. 53. Jokainen palatsi on kaupunki sinänsä, niin jättiläismäisiä. Ei ihme, että Allankumous oli verinen. Tuossa ei omistanut mitään. Miljoonat ei omistanut mitään. Täällä on varsinainen ruhtinas palatsissa. Mm. Aikana
nukkua. Tänä se tuu. Tässä istutaan. Aha. Kokki istuu sille. Just, siinä sä oot keittelet. Ne tuli pöytään. Sitten tuota. Hetkinen. Naja meni vähin, mutta saa. Spesiaalilla voi maistaa. Chatsel lihaa. Naja on tässä jonkun verran vielä, mutta hiirepillä voi maistaa. Niin kuin koriste. Eikö se? Se on koru. Se on koru. Jewelry. Voisi jokainen päätellä, että kumpi on onnellisempaa, ilo vai riemu. Siirappia. Otatko siirappia? Joo, joo, ilman muuta. Ilman siirappia ei selvitä. Onko sinä muurahaisia? On joo, se on varmaan ihmisellekin hyvä. Niin, sinun on päässyt muurahaisia tuonne. Niin joo. Tuonne kämppään. Alkoholimyrkyttä retkuilu kielle. Myrkky, huvi täällä. Mehus, paras, rehu, juoma sekä jehu. Tosta. Ilotulitus vai? Ilotulitus. Ei kuitenkaan sorutulitus. Jahvaa vahva. Nimi Sinistä, mistä se on tullut? Hetkinen, ihanaa taivaan sinisiä meriä ja sinisiä silmiä. Ja kaikkea, mä keksin itselleni uuden nimeä. Sinisellä värillä ei ole suomen kielessä vastinetta. Se on tullut Venäjästä. Ja se on hyvä merkki, Venäjällä ihalla on sinistä väriä. Mutta Ranskassa minulla on huono kaiku. Minkä vuoksi? Kaikki paha vasemmanpuoleinen ja turmiollinen. Se on Ranskassa kirjata sinistre. Ranskalainen mielikuvitus, että he tulee heti ryllämään. Ahaa, se muistuttaa sitä kaikkein pahinta. Au le madame et monsieur. Vaikka jahva onkin vahva. Onko tuo minun säveli? Sun laulu. Sopiiko se valsiksi? Kuulostaako tämä valssilta? Ei. Miltä tämä kuulostaa? Pikemminkin tangolle kuulostaa. Jah, vai vahva. Tämä on hyvin mullittunut. Se on Kaino vapaa. Kuka tässä on ollut mallina? Mielikuvitus. Ihanne neito. Suunnilleen. Mitä nuo nuket symboloi? Minun mahku ihan, että niin minä tykkään tämmöistä luurankotyypeistä. Mä haluaisin tanssia nyt kaikkien tyttöjen kanssa, mutta se on mahtavaa reivätä niin paljon, että ollaan monitoori yhtä aikaa. Saanko kunnioita neiden kanssa tanssia? Kiitos. Sitten aloin mä ritkuttelemaan. Oletko sä itse maannut tän? Joo. Se sopii. Erinomaisesti. Joo. Samaa jatkoksi. Mikä niistä erottaa toinen? Niin just. Eikö se ole samaa kaikkea? Siinä tulee luonto ja maalaus sitten. Se matkii noita saksia, matkii syksyä. Just. Nimenomaan. Syksyn sisäistä hurmaa. Mennäänkö me viimein tuolle kämppäälle?